Tervetuloa pelaamaan Tukkapeikon kanssa arkkia. Nyt on semmonen tilanne meillä, että kasveilta on vesi loppu. Vettä ei tule tänne. Niin, ei tuu. Ja ongelmahan on siinä, että putki on rikki. Meidän pitää saada putki korjattua tuolta rinteestä. Ja sehän käy sillä tavalla, että tää mun, ei mun kaveri, niin sillä on opiskeltuna näitä putkia. Siinä se on abatti. Ja me mennään kahdestaan nyt sitten sinne korjaamaan se putki. Se syy, minkä takia me mennään kahdestaan sinne, on se, että siellä on semmonen hirmulisko, joka estää se korjauksen. Abattoiri pyysi apua heimopäällikkö Tukkapeikolta. Ja heimopäällikkö Tukkapeikko tuli avustamaan tässä tilanteessa. Eiks niin, Kvi? Kyllä. Ja seuraavaksi me tehdään sitten semmonen hirmuliskon lahtaus ja putken korjausasia. Abatti on tehnyt myös tämä, mutta on kesyttänyt tällaisen kaverin. Terve! Mikä se sieltä tepsuttaa? Voi että! On kyllä söpö kaveri, Tengu. No, nyt älä seuraa. Sitä voi vaikka silittää, mutta sitä on jo silitetty, koska siinä näkyy tollanen nuoli tossa yläpuolella. Mut okei. Lähetäänkö? Okei. Mulla on kaiken näköistä tavaraa täällä. Voisin ottaa miakan myös. Otetaan lentoliskot. Mä lähden tällä sen lentoliskolla. Tän nimi on Nuppu. Se saa ottaa tuon mun lentoliskon. Meen sulkee ovet vielä. Noin. Osoita hirmulisko ja paina C. Kato, ettei stamina mene liian alas. Have fun. Tässä tää meidän putki on nyt sitten. Putki on rikki jostain kohdasta. Hirmuliskoa ei näy. Tiedän mistä kohdasta se on rikki. Tässä me vaan nyt sitten mennään niin. Joo, nää putket ei oo hirveä sellaisia voimakkaita, että näitä saa olla koko aika korjailemassa.
Nää hajoilee sitten. No tuostahan se on rikki sitten, joo. Tuolla on tollanen raptori. Tien näettekö te? Tuolla paha raptori. Nyt se tulee tänne. Ei tukkaa. Tulepas. Tapa raptori. Katsotaas miten tässä käy. Älä osu veteen. Missä se raptori on nyt? Hirmujen hirmulisko. X:stä pysähtyy. Annan neuvoja, koska tää pikanapit ja tällaiset. No nyt onnistu. Hyvä. Nyt. Vähän avustan. Suuri heimo, eli Tukkapeikko avustaa. Siihen jäi tilla. Hyvä. Oh. Mitäs täällä? No niin, putki on korjattu. Lähdetään kotiin. Tehtävä suoritettu. Abatti. Kunnialla suoriutuneet ovat he. Sankarit. Putkimiehet. Arjen putkisankarit. On aika huonossa kunnossa vaan nämä. Jännä tämä. Niin kun tulee tavallaan. Onko se niinku. Lukeeko siinä? Water pipe 100 kautta. Sata. Selvä. Ei siinä. Ja se mulle käy. Ehkä se toimii nyt sitten. En tiedä. No niin. Tämä tehtävä on suoritettu. Seuraavalla kerralla uusi seikkailu. Kiitos kun katsoit.